Noin, ja voiks tän? Joo, tän voi laittaa takas. All right. Se lisäosa on varmaan siihen tota... Meillä nyt on niin paljon, että tätä ammoa, ja me ei haluta tätä nyt välttämättä, niin kun meillä on normiammoa tosi paljon, me ei välttämättä tätä special ammoa haluta nyt tuhlata ihan jokaiseen zombiin, mitä me nähdään. Heivataan ne pois, ja heivataan tää... Hetkinen, tehdäänkö me mieluummin sen muuten silleen, että... Koska me halutaan tuota high power ammoa, tietenkin me voidaan vaan käyttää sitä tän kanssa. Mä vedän näin. Niin kato, me saadaan noin 5 ekstra normikutia tuolta käyttöön. Heivataan nää tonne. Ja otetaan tämä takaisin. Koska se lisäosa on varmasti tähän. Mä oon hyvin, hyvin varma, että se on tähän. Toi moraa vaikka pois tuolta pyörimästä. Yksi full healin mukana. Sparkshotissa vielä 3 kutia. Tällä hetkellä meillähän menee ihan hiton hyvin. Avataan tää ovi vielä, kun voidaan. Ja sieltä ei oo ketään Mr. X:ää tulossa sisään, niin... Mikä ettei. Ja kunhan Marvin nyt pysyy vaan siellä. Joo, se kuuluu se hengitys. Älä välitä siitä, että avattiin se uudestaan. Ei hitto, kelatkaa muuten, jos tota niin toi... Olisi ollut toi valkoinen ovi, mikä me siis jo äsken avattiin, olisi ollut saman tien käytössä, ja nämä poliisit olisi päässyt karkuun, olisi mennyt patsaan alta, ja ne olisi sitten mennyt tästä alas, ja juossut sitten tosta ovesta sisään, että hei, me päästään vapauteen, olisi juossut suoraan noiden ököjen ja muiden kammotusten syliin, ei olisi päätynyt hyvin. No niin, onko toi silenceri? No siltä se näyttää. Se on SMG. Se on SMG-suppressori. To greatly reduce muscle rise. Okei. Ihan hyvä toikin. Mä ootin, että se olisi ollut pistoolin äänenvaimen, niin olisi pystynyt poppaamaan zombeja päähän hiljaa. Että muuten ei olisi reagoinut siihen. No ei mitään, ihan hyöty toikin on, jos se kerran vähentää, periaatteessa vähentää rekyyliä. Ihan hyvä idea. Noni, eiköhän päätetä tää pahanhajuinen farssi loppuun. Ja mennään tekemään se putsle, avataan se ovi ja jatketaan matkaa. Päästään pois täältä paskasta rämpimästä. Mitäs reittiä mun kantsii mennä? Täältä. Mä en tiedä, mikä sitten oikeesti on nopeampi. Täällä ei ainakaan ököä pitäisi tulla vastaan. Tästä näin vaan. Kaikki on kerätty, sinistä näyttää. Se on aina Resident Evilissä kiva, kun on semmonen fiilis, että hei, mä tiedän mitä mä teen, mä tiedän minne mennä. Kaikki menee tällä hetkellä hyvin. Mikä aina johtaa siihen, että korkealta tullaan tosi kovaa alas, kun heti seuraavan nurkan jälkeen joku zombi puree sua perseeseen. No meillä kyllä on full hiili mukana, joten ei se silleen paljon haittaa. Vai haittaako, hä? Sinä siellä? No eipä tää nyt melkein yhtään sen nopeampi reitti ollut. Tää oli itse asiassa hitaampi. No, tämä ei ole mikään speedrun. Sitten jos pitää alkaa jotain haasteruneja tekemään sun muita, ne aletaan optimoimaan sitä, että mitä kautta juosta ja mitä otetaan milloinkin mukaan. Meillä nyt on pääsy takaisin poliisiasemalle, missä meillä edelleenkin on se yksi seifi, mitä ei ole avattu. Me ollaan 3 seifiä nähty, 2 on avattu, 1 on vielä avaamatta. Milloinkohan me oikein päästään siihen käsiksi? Olisi kiva tietää. Ja vielä kivempi tietää, että mitä siellä on sisällä. Sitten... Tsekataan saman tien yksi juttu. Nimittäin se, että viekö tää enemmän tilaa tää MGU-11, kun siihen laittaa tuo silenceri. Se sai tukin myös. Cool. Tsekataan sotani, miltä se nyt näyttää. Joo, siinä on pienempi tähtään. Oikein hyvä. Sä meet takas sinne. Noin, toikin on käytetty loppuun. Hyvä.
Sen voi ihan heittää, en halua nähdä sitä enää ikinä. Katsokaa, miten paljon tilaa. Juman kautta, tähän vastuu tuota puuhaa. Mulla on kuitenkin aavistukseni ja pelkoni, että mitä tuolla saattaa tulla oven toisella puolen, joten tehdään tällainen temppu. Ja katsotaan, paljonko näitä acid roundeja nyt oikein tulee, kun me kompotetaan se tommoseen iso setti. 6! Holy moly, guacamole. Miten mä käännän? Hold up. Näin. Ette voi flipata? Ihan hömelö. Ja mulla just tuli jotain mieleen. S-chet-f? Eihän tää sattumoisin ole sen poliisiaseman viimeisen seifin yhdistelmä? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, K. Ei siinä ole järkeä, niin kuin S-hän olisi 20 jotain. Ehkä se selviää myöhemmin, mahdollisesti. Ehkä se laatikossa ei ole mitään liian tärkeää. Ehkä. No, putslekamat täältä. Kun jossakin noissa lukee, että mikä siinä pitää olla, ja jotkut sitten pitää päätellä, että mitä helvettiä. Katsotaas, eli heti ensin ne, tohon tulee ratsu. Noin. Ja tohon tulee pawn. Eikö tämä pitäisi olla siis pawn on suomalaisessa shakissa sotilas, mutta kun mä oon myöskin kuullut, että on käytetty sanaa moukka. Ja siis pawnhan tarkoittaa englanniksi niinku vaan siis, että sä oot vaan tommonen nappula, mitä mä käytän. Siis pawn, mikä se olisi se paras mahdollinen suomennos. Okei, noin. No, ne kaksi on nyt paikalla, ja sitten meidän pitää lukea tätä jotain selvitystä tässä, että pretty sure the rook and knight are on the same wall. And the bishop and queen aren't next to each other. The queen and rook were opposite to each other too. The queen and rook. Okei. Okay. Rook and knight are on the same wall. Elikkä rook tulee tähän seinälle. Pistetään se nyt vaikka lähtökohtaisesti tähän. Hetkinen, queen. Ah, mä en oo tota. Tää on rookki, tää on toi torni. Joo. Elikkä pistetään rookki tähän. Noin. Koska queen ja rook ei ole samalla seinällä. Opposite to each other. Elikkä silloin, elikkä rookki ei tule tähän, vaan rookki tulee tuohon keskelle. Rookki tässä. Ja se queen tulisi tohon. Katsotaas vielä. Queen and rook are opposite to the bishop and queen aren't next to each other. Elikkä bishoppi ei tuu, bishoppi menee tänne. Hell yeah! Mun ää on niinku bzzz, 1000 level. Aivan niin on se Sherry, se makaa tuolla. Jossain. Onneksi kukaan ei ole löytänyt sitä tässä välissä. Niin ei ole sen äitikään. Sori, mulla on kiire. Ei mulla aikaa. No niin, katsotaan sitten, käykö mun pelot toteen. Otetaan mukaan tota. Mitäs mä ottaisin? Red herbejä ei ole mitenkään liikaa. Vaikka yksi green, meillä on yksi full. Meillä on greeni ja me ollaan niinku tavallaan full healis tällä hetkelläkin. Hand grenade tietenkin. Pistoolissa hirveästi kuteja. Meillä on sparkshot, meillä on 8 acidia granaatin heittimessä. Ei meidän välttämättä tarvitse tuota SLS-60 nyt tässä vaiheessa vielä ottaa mukaan. Mä tavallaan haluaisin nyt kohdella tätä SLS-60 niin kuin magnumia, eli otetaan se. Jos meillä ei olisi tuota sparkshottia nyt, niin mä ottaisin sen kyllä sitten mieluusti mukaan, mutta kun meillä on se ja noin paljon acid roundeja, niin mä veikkaan, että me ollaan fine. Ja mä itse asiassa vedän savein tähän vielä. Ihan vaan, että mun ei tarvitse tehdä tätä kaikkea juoksentelua uudestaan, jos piru peri.
Ah, mitä? Ah, niin se autoseivaa. Voitko lopettaa autoseivin? Kiitos. Kiva, että se tekee tollasen pienen muistutuksen tohon seiviin aina, kun sä lataat peliä, että hei, missäs mä just nyt olin, jos et ihan muista, että oot pelannut vaikka pitkä kauan aikaa sitten. No niin, let's go. Mikäs mies? Sininen hervi. Eihän täällä tule lisää ököjä. Toivottavasti ei. Voi veljet. Lukossa. How dare you? Roskahuone. No Sherryn pitäisi olla täällä, mutta tässä ei pala valoa. Ei se tietenkään varmaan auki. No niin, niinpä tietenkin. Okei. Okay. Onpas täällä pimeää. Onko sanonut sitä aikaisemmin? En varmaan. Mitäs paskaa tämä on? Hyi! Yek! Kun roskapussi vuotaa. Tuommoista viskoosista mustaa mehenää. Yek! Vanhat pyttipanot heitin pois. Ei siellä mitään muuta ole. Ja kombinataan tää tohon, niin jos tulee kato myrkkyyn naamaan, niin voidaan käyttää toi. Ei olisi pitänyt ehkä kombinaa niitä sitten nytte. Vaan oottanut, että jos tarvikin vaan ottaa myrkytys pois. No jaa. Hei, se tämä putsle. Juu, okei, katsotaas. Ne pitää saada siis... meneeköhän tää arvailemalla? Noin. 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 No niin, hyvä. Menen ihan samalla tavalla sen tossa alkuperäisessä pelissä. Siinä on Juu! Oh my god! Jesus fucking Christ, mitä? On fine vielä, okei? Mee vittuu, William! Oi, ai saatana, vittu! No, kuinkas kauan sä menis tätä kattoa romuttaa tässä? Ah, okei. Okay. Sille nähtävästi riitti jo. Oi vittu. Älä nyt! Hei, moi! Täällä on vähän lämmintä. Jos mennäs pihalle vaikka tuulettumaan. Miten ois? Mitä sanot? Mun mielestä tämähän on vitun hyvä idea. Lähtee ulos tästä huoneesta. Täällä on kuuma. Mä oon fine vielä, joo. Toi teho on aika hyvin. Ohi. Ohi. Totta kai. Ja läpi tullaan vaan, voi veljet. Paras varmaan vaan jatkaa matkaa. Missä mä oon? Liikaa tilaa, liikaa pudotuksia. Täällä ei, tila on itse asiassa ihan hyvä, mutta... Juno, mä en halua putoa. Tää näyttää siltä paikalta, että täällä putoa. Mikä tää on? Tekeekö se jotain? Ehkä. Mora! Loistava! Kun tässä ei oo mitään dutkeemista tai tällaista. Mä otas nyt. Voi perkele sentään, William! Ota toi! Wow! No okei, se meni ohi sentä. Pääseekö tosta niinku alas vai... Ei! Nyt mä tiedän, mitä mun pitää tehdä. Ohi! Tällä Clairella ei oo kyllä koskaan mikään kiire mihinkään. Okei, mun pitää saada se eka... Mä voin tehdä sen tällä flashilla, hei. Tällä näin. Okei, William, tuu tänne. Sä tuut pysymään tässä. Ja mä painan tuota nappia sitten ja toivon, että siinä käy niin kuin mä luulen. Pysy siinä! Okei, hyvä, se sokeutuu vähäksi aikaa. Okei, pysy.
Noin! Otan noin tosta. Ah, se oli niin. Ei oo täys täkkiä. Nyt se liikkuu jo. Tää on menossa helvetin nopeeta vauhtia päin helvettiä tää tilanne. Oh oh. You are dead. Niinku ei riittänyt se, että se mun suunnitelma meni mönkään. Mä tapoin itteni sillä. No niin, kokeillaan suuesta. Ja. Toi pois tosta tieltä. Ei. Mitä? Ei tee mitään! Loistavaa! Se on hiton siistii se. Tää se tulee vaan läpi siitä, ei sitä kiinnosta. Ai paska. Miten tota pitäis väistää? Mä en oikein oo keksinyt sitä vielä. Okei. Okay. No niin, mulla on se flashi. Niin. Näin. Tosta. Hyvä. Liiku! Ja nyt pitää vaan saada pysymään se tuolla. Pysy siellä. Oikein hyvä. Ei tää. No niinpä tietenkin. Miks mä oletin, että toi tehoais? Ehkä se teki paljon vahinkoa siihen kuitenkin. Tän saa kuitenkin liikkeelle vielä. Mitään hajua vielä, mitenkä ajoittaa toi pois juokseminen. Aha. No se nyt ei osu siihen kyllä, mutta tehdään sitten näin. Mä kuaattelin, että se tehoaisi. Tässä kyllä kuolema perii vielä. Ouch. Eipä paljon toi äsidi siihen vaikuta. Please pysy siinä. Sparkshotti voi lentää sitä ei voi heittää helvetti. Damn. Mulla ei oo sitä granaattiakaan. Miksei mulla oo sitä granaattia? Eiks mä mukaan ottanut sitä mukaan? Hitto. No keitin oman soppan, niin mä syön sen myös. Hyvä. Yes. No, pitäähän mun kutsua se takaskin. Näin. Pysy siinä. Eikö tää kipu jo riittäs, William? Voidaan jatkaa tästä joskus toiste. Oi saatana. Ei mulla oo kohtaa päätä enää millä aukua tolle. Ouch. Hitto vie. Ei mikään läpihuutojuttu. Mikä on hyvä. Se on hyvä.
No jos nyt! Okei, tää on ensimmäinen kerta, mutta nyt se on mennyt suht puhtaasti. Pitää vaan ampuu sitä tohon sen silmään. Ei pidä aliarvioida, mitenkä paljon se haittaa sitä. Strike one! Okei, pois tieltä. Au. Uhu! Tätä en oo käyttänyt vielä. Oikein hyvä. Yes. Pysyttele siinä. Tätä vielä tosta kertakiellon päälle, miten ois. Pysy. Joo, sieltä tulee. Tää tekee hyvää. Vieläkin se pistää vasta. Come on. Hei hei. Katsotaan ensi kerralla uusiksi sit. No niin. Okei. Joo, niin kestä. No, nyt en tiedä, että antoko peli mulle vähän hölliä tossa, mutta keskitty vaan tuohon sen silmän ampumiseen, ja juokse vaan tarpeeksi ajoissa oikeille, niin sen iskut menee kyllä ohi. Ainakin valtaosa niistä. Kolmannella kerralla meni läpi. Damn. Hauska twisti tohonkin fightiin, kyllä se tapahtuu ihan eri tavalla kuin miten alkuperäisessä. Ah, se kiersi kivasti. Proposed water purification room. Submachine gun. Onko se submachine gun ammua myös? Ah, kato siinä. No hyvä. Päästään sahamaan zombeja kahtia tolla taas. Toi sen Williamin liikkeet ja toi, mitä se räpyttää silmään, niin siis aluksi ajattelin, että pitääköhän siihen osua vaan kun se on auki, mutta se otti välillä sitä itteensä, vaikka siihen osuu, kun se luomi oli kiinni. Tietenkin se ottaa, varmasti se ottaa enemmän vahinkoa, jos se on auki. Mut pitää vaan tähtää siihen. Ai mitä, nyt Anettea kiinnostaa vai? Sherry? Sherry's been implanted. She can't be saved. Are you fucking kidding me? You're her mother. Get in here! You don't understand. William is still out there, and if I don't stop him... This conversation is over! Wait! Wait! I can treat her. In my lab. It's not far away. Mommy? Vähän myöhäistä alkaa välittämään nyt, mutta jos sen voi pelastaa, niin parempi myöhä kuin ei milloinkaan. Sherry. Mommy loves you, sweetie. Goodbye. Are you fucking kidding me? Sherry, don't worry. I will get you whatever you need, okay? Why are you doing this? Because I care. Claire ei ole kusipää. Thank you, Claire. Okei, okay, ja sen suunta on missä? Ah, no tonne, joo, sinne missä se juna on. Mä varmasti voin vetää savein myöhemmin, ei se nyt niin kiire ole. Jaa, tännehän ei ole ilmestynyt zombeja tässä välissä.
Almost there, Sherry. Me ei olla Leonista kuultu pitkään aikaa mitään. Tähän sille kuuluu. Oh, good. Cable car. Varmaan räimii zombelta päitä pois haulikolla para-aika. Pitää hauskaa. Se reagoi Sherryn... Okei. Kätevä. Hyvä, että oli mukana. Ah, mitä hitto siis? Mä katsoin, että se oli likaa, mutta silloin... Oh, Jesus, se ei näytä hyvältä toi. Okay. Mitä sen silmälle on käynyt? There's no turning back. There's no turning back? Ahaa. No. Se meinaa sitä, että... Jos me nyt tästä lähdetään eteenpäin, me mennään sinne Umbrellan laboratorioon. Mä oon edelleenkin kiinnostunut siitä, että mitä siellä kassakaapissa olisi siellä poliisiasemalla. Mä teen niin, että me lopetellaan sessio nyt tähän. Ja ennen sitten seuraavassa sessiossa, niin alussa mä näytän, jos mä saan sen auki, jos mä löysin sen koodin siihen jostakin. Mä käyn tutkimassa nämä kaikki mahdolliset paikat, mihin vielä pääsee. Mä kuvaan sen, kun mä tutkin, että jos siellä tapahtuu jotain ihmeellistä tai mä näen jotain outoa, niin te kyllä näette sen sitten. Mutta niin, silleen me aloitetaan seuraava sessio. Mä käyn nytte... Oliko tuolla cable carissa? Ei siellä näyttänyt olevan seivikonetta. Mä käyn seivaamassa tuolla vielä. Ja näistä kuvioista jatkamme ensi kerralla. Saatiin koko viemäriosuus nähtävästi nytte pois alta, mikä on aika nice. Tää oli tosi mielenkiintoisesti tehty tähän uuteen. Tykkäsin tästä enemmän kuin millainen se oli tuossa alkuperäisessä pelissä. Oli vähän zombia, oli vähän ihan vähän vaan ököjä, vähän myrkkyä ja saa nähdä mitä siellä labrassa sitten tulee. Mä katselin inventaarion myöhemmin kuntoon. Kiitos paljon kun olette ollut tähän asti mukana. Kiitos paljon palautteista, siistejä ja hyviä kommentteja on tullut teiltä. Se oikeasti on pitänyt motivaation entistä korkeammalla yllä. Siis mikään ei pysäyttäisi mun motivaatiota kuvata tätä peliä, mutta sitä voi tulla vaan ja vaan lisää, kun mä näen, että teilläkin on hauskaa samalla kun pelataan. Kiitos paljon, nähdään ensi kerralla. Saa nähdä, jos se on sitten viimeinen sessio. Morjes!